No niin. Vähän toi irtokivet haittaa itse. Wow. Troppi! Oho, siinä oli jäätä! Lähtö oli alamäki. Oho! Se on niinku niin vinossa. Niin, mut siinä on pitoa. Tiituksella kestää tulla. Ei, mut aivan hullun siisti. Tuossa oli tämmönen kuoppa. Aivan hullun siisti kallio. Tiitos, pyörän selkään.
Mä tulin sieltä vasemmalta. Jouduin käyttää itse jalkaa. Täällä on mies pusikossa. Kaatu puukit mennessä. Joo, tää ei ole talvella auki. Joo.